Väsyykö äänesi helposti? Kiristääkö mahdollisesti kurkkua puhuminen? Koetko voimakkaan äänenkäytön haastavana? Vai jännittääkö muuten vain yleisön eessä esiintyminen? Tai kenties tarvitset uusia ulottuvuuksia ääneesi, esimerkiksi myynti- tai asiakastyössä? Vakuuttavuutta, selkeyttä tai kenties aivan uusia sävyjä? Tai kenties haluat oppia viihdyttämään äänelläsi, hauskuttamaan tilanteita, värittämään tunteita? Tai jopa imitoimaan vaikka itse munamiestä! Kenties haluat oppia laulamaan? Mutta äänen kontrollointi on joskus vaikeaa. Alan mieluusti äänivalmentajaksesi. Ota yhteyttä, niin räätälöidään sinulle sopiva kokonaisuus.